Arvoisa yleisö, Jokereiden historian ensimmäisen KHL playoff-kortit ovat nyt pyydissä. Playoff-kortilla seuraat edullisimmin ja kätevimmin kaikki tulevat huippuottelut. Tsekkaa lisää jokeri.com. Mennysäkä kolmas maali, maalintekijä 12, Brandon Seagull, syöttäjä 18, Ville Leino, aika 43.19. Mennysäkä third goal was goal number 12, Brandon Seagull, assist 18, Ville Leino, time 43.19. Thank you.
Elvisa 4, Jeffrey Kinray 2 minuuttia, kakkosaika 44, 11. Elvisa 4. Jeffrey Kinray 2 minutes for tripping time, 4-11. Saadet tämä peli.
Mainos katkoon, technical time.